Mulla on suuria kysymysmerkkejä, erityisesti jos olet isommalla porukalla lähes golfaamaan, miten toi suuri, mutta pieni aukkoinen takakontti toimii, mutta sehän sitten nähdään. Jos sua kiinnostaa muutenkin, miten erilaiset autot sopii esimerkiksi golfareille, tilaa ihmeessä tää mun kanava. Arvostaisin sitä todella paljon. Kansanautomies-kanavalta löytyy testejä useista autoista ja siitä, miten golfbagit mahtuu tai ei mahdu. Välillä joudutaan ehkä käyttämään myös muita tiloja. Toisinaan päästään myös testaamaan golfkärryjen kanssa, että miten ne sinne konttiin asettuu. Kun meillä on tää sun auto käytössä, milloin varmaan kilsoja tullut aika hyvin alle. Joo. Niin kuin myös sulle, ei pelkästään automittari jonkun toisen toimesta, niin minkälaisia hyviä puolia sun mielestä tässä on arjen käyttöön? Joo, no ehdottomasti siis mulle on autossa tärkeää se, että Aasilla on niin kuin edullista ajaa, ihan niin kuin kilometrit, me saadaan edullista sähköä, niin se on niin kuin aina tietty hyvä juttu. Tämä kyseinen versio on hirveän pihi, että se on niin kuin toinen juttu niin kuin siinä, että mä pystyn vetämään sen sinne kilometrihinnat tosi matalalle. Se on niin kuin hirveän tärkeää. Meillä tosiaan tulee kilometrejä niin kuin todella paljon, että meillä on parhaimmillaan tullut niin kuin 50 000 vuodessa. Eli siinä mielessä sitten myöskin, että sitä on mukavaa ajaa ja niin kuin näin, että se on hauska. Mun mielestä tämä on niin kuin hauska auto. Se on tarvittaessa nopea, mutta sitten sillä on myöskin mukava ajella. Ja sitten tosiaan semmoinen viimeinen, että se on niinku helppo, että ei tarvi yhtään mitään. Mä voin mennä, minä tai mun puoliso, niin sitten silloin muistaa kaikki setupit ja penkki menee oikeaan asentoon ja niin ikinä tarvitse tehdä mitään. Se lataa, päivittää itsensä se auto ja niin tämmöinen, että tämä on niin hirveän huoleton vaihtoehto niin arkiautoksi. Mutta sitten joka kerta samaan aikaan, kun sä menet sinne autoon, sulla tulee semmoinen fiilis, että toi vitsi, että onpa kiva, että se on vähän painaa niin tosta niin kaasua lainausmerkeissä. Niin siinä on mun mielestä niin ehkä tämmöiseen arkikäyttöön niin semmoiset niin kivoimmat puolet kyllä. Et se on niin helppo käyttää. No, toi kuulostaa tosi näppärältä varsinkin silloin, jos on useampi kuljettaja, että sitten kaikki menee itsekseen. Sanoit siitä kulutuksesta, niin ootko optimoinut sitä niin paljon, että painat aina chill-modilla vai voittaako hauskuus energiatehokkuuden kuitenkin siinä? Ei, kyllä mä ajan itse chill-modella ja optimoin nimenomaan niin, että niin kun aika, matka, kulutus välillä optimoituu ja sitten mä laskeskelen ihan huvikseni itsekseni, kun tuolta sanoit niin kulutuslukemia ja ennusteita ja kaikkea muuta, niin semmoinen niin hyvä matkaharrastus on se, että laskeskellaan, että miten me saadaan loppumatkaa optimoitua, että mä pääsen oikeasti pienemmällä kulutuksella kuin mitä auto ennustaa, niin perille. Se on hauska. Mutta myös sähköautoilijoiden homma. Pystytkö arjessa olemaan tehokkaampi kuin VLTP-arvio? Pystyn. Helposti. Kuitenkin sen verran monta 100 000 kilometriä tullut jo alle, että pystyn olemaan. No niin. Se on jo ihan kelvollinen suoritus, koska keskinopeus varmaan on silloin enemmän kuin se 37, mitä VLTP. Joo, mutta pystyn olemaan tehokkaampi. Mitäs sitten range tietysti kiinnostaa monia, niin minkälainen tässä noilla sun kulutusoptimoinneilla on käytännössä range arkia, jossa silloin kun tulee vähän motoria ja maantietäkin niin kuin pidempiä matkojen näkökulmasta? Mä oon aika niin kuin käytännönläheinen niin kuin tässä asiassa, että mä asun Turussa ja käyn paljon Helsingissä, niin mulle tää on semmonen, että kesällä mä pääsen huoletta edestakaisin. Se on mulle semmonen niin kuin mittari, mitä mä niin kuin käytän aika paljon. Ja sitten jos lähdetään niin kuin pidemmälle matkalle, niin mä en oikeasti ihan rehellisesti sanottuna sitä niin kuin itse asiassa sitä kokonaismatkaa edes kauheasti mieti. Koska sitten tavallaan tuo auton tietokone on sen verran hyvä, että se ottaa huomioon niin paljon asioita loppuviimein, että voi niin kuin aika huoletta sitten lähteä ajamaan ja se reitittää ja niin edelleen. Niin sillä tavalla ehkä semmoista niin kuin tiukkaa niin kuin range-lukemaa niin mun on hirveän vaikea antaa, koska sitä itsessään mä en seuraa, vaan mä seuraan ehkä sitä niin kuin matkan tehokkuutta, mikä tarkoittaa sitten sitä, että jos mä pysähdyn tossa, niin kuinka kauan mä oon siinä ja niin edelleen, vaikka auto hoitaa senkin niin kuin itse. Mutta enemmän se on siellä niin kuin tehokkuuspuolella, mutta mä sanoisin näin ehkä, tämä kyseinen versio alkaa olemaan jo niin kuin vähän vanhempi malli, niin en ole myöskään huomannut hirveätä niin kuin droppia siinä, että en pääsisi enää johonkin tai jotain tämmöistä. Mutta siis varmaan semmoinen niin kuin kesällä aika rauhassa voi ajella niin kuin 400 kilsaa ja sitten siitä jos menee enemmän, niin sitten alkaa katselemaan vähän tarkemmin, että missä niin kuin mennään. Joo. Ja VLTP-range muistaakseni tässä 2019 mallissa on 560. Niin sitten jos toi sun optimointi ja muu skulaa noin, niin varmaan just se 400-450 kilsaa on semmoinen hyvä, että sen jälkeen kannattaa ruveta latailemaan, ettei esimerkiksi mökille päädy tyhjällä akulla. Joo, just näin. Ja sitten ehkä siinä on niin hyvä huomioida se, että totta kai sitten jos mennään niin keskimäärin maantienopeuteen 80
100 tai jopa 120, että sinne tulee yhtään motaria, niin kyllä se VLTP saa heittää sitten ihan rumukoppaa saman tien, että eihän se niin kuin missään nimessä enää siinä kohtaa pidä paikkaansa. No tuossa ehkä niin kuin ajamisesta, optimoinnista, rangeista olennaisin, että säkin ajat tuommoista pidempää matkaa aika usein, niin koska olet viimeksi etukäteen suunnitellut matkan ja miettinyt, että missä pitää ladata? En ikinä tolla spekseillä, mutta se, että milloin olisin etukäteen miettinyt niin kuin matkaa, niin 2 kertaa vuodessa, kun me käydään Lapissa, tosi pohjoisessa, missä on yksi paikka, missä on niin kuin ei ole suurteholatureita 200 kilometrin alueella. Siellä on yksi semmoinen paikka löytyy niin kuin aivan pohjoiseen ja sitten tuosta näiden niin kuin isompien kaupunkien niin kuin välistä. Niin se on semmoinen, missä me suunnitellaan, että me mennään yhdelle tietylle laturille ja meidän pitää olla siellä tarpeeksi pitkään, että me päästään sinne niin kuin meidän vaelluskohteeseen ja sitten me päästään sieltä vielä pois, koska se on 200 kilometriä se väli. Niin tavallaan se on niin kuin ainoa paikka. Me missään en ole enää moneen vuoteen suunnitellut sekuntiakaan mitään, koska jälleen kerran auto kyllä kertoo mulle sitten sen, että nyt sun täytyy tehdä tälleen. Mutta se, mitä me tehdään, on totta kai se, että jos mä oon lähdössä johonkin, niin sitten mä vedän akun minimissaan 80%. Jos mä tiedän, että huomenna aamulla mä lähden, niin mä laitan töpseliin seinään eilen illalla. Et se on niinku se, mitä mä suunnittelen. Väitätkö siis kirkkain silmin, että sähköautolla pääsee Lappiin Turusta? Pääsee, ei kusematta, mutta se johtuu minusta. Mutta siis 2 pysähdyksellä pääsee ihan helposti. Ja ei ole niinku enää, tässä on niinku, range on semmoinen, että ei ole niinku itsellä mitään ongelmaa. Et se on enemmän sit niinku mentaalikysymys kuin niinku mitään muuta. Joo. Otit ureatauot esiin, niin milloin viimeksi lähit täydellä tai lähes täydellä akulla himasta ja auto tartti mehua ennen kuin sun rakko antoi periksi? En muista tämmöistä tapahtumaa koskaan. Että oothan sä jo yli 30 mies kuitenkin. Että. Kuitenkin. Ja tässä tulee nyt se mukavuustekijä, että kyllä sillä niin kuin, kyllä varmasti, jos sä haluat dieselillä mennä 1000 kilometriä, niin anna mennä vaan, mutta mä en niin kuin, tavallaan halua mennä 1000 kilometriä kerralla mihinkään. Että se on niin kuin näin. Joo. Te ajelette ilman lapsia. Mä sitten taas monesti ajelen lapsen kanssa, niin kyllä se lapsen kanssa pakko pysähtyä vähintään 2 tunnin välein, niin siinä kohtaa se ei ole auto, ainakaan tämmöisen auton tapauksessa. Eikä kauhean usein meikäläisen rakkokaan, luen kiitos vielä, vaan sitten se lapsi, joka vaatii sen tauon. Kyllä. Nälkä tulee yleensä myös. Kyllä, täytyy jotain yleensä pitkillä matkoilla syödä. Ja sitten taas toisaalta, nyt sitten kun mennään siihen käytännön etenemiseen, niin jos mä syön yhtään mitään enempää kuin valmiin vitriinisämpylänä käy vessassa, niin auto on ladannut aina ennen kuin mitä me tullaan sieltä pysähdykseltä. Siis aina. Ei ole niinku, se parhaimmillaan me joudutaan kiirehtimään, ettei ala tulee niinku lisämaksuja jostain laturilta, koska se on niin nopea se laturi, että meillä ei ole niinku mitään järkeä. Sähköautoilijan stressi, joutoaikamaksut laturilla. Joo, juuri näin. Auto lataa liian poistakaa nopeasti. Joo, auto lataa liian nopeasti, niin se on ikävä. Älkää oikeasti poistako, se ruuhkauttaa ne laturit. Se on totta. No mitäs sitten, onko jotain arkiautoilun näkökulmasta huonoja puolia? Joo, ehkä niin semmoista, mitä mä oon itse huomannut niin tässä kyseisessä autossa, niin takakontin muoto, siis siellä on paljon tilaa, mutta takakontin muoto on semmoinen, että jos haluat muuttolaatikoita laittaa sinne, niin pitää laittaa säätön sivuttain sinne. Että se on se tavallaan, litratilavuus on iso, mutta se muoto on haastava. Esimerkiksi polkupyörä ei mahdu sinne kunnolla. Mutta ehkä nyt sitten tämmöisellä autolla, että mä itse kategorisoin tätä jonnekin niin kuin arkiauton ja urheiluauton väliin, niin ehkä sen ei ole tarvekkaa meillä nyt ainakaan. Mutta se on varmaan yksi semmoinen juttu. Ja sitten niin kuin kovemmissa motorinopeuksissa, niin nämä vanhemmat mallit mun mielestä ne on vähän meluisia. Että sieltä tulee vähän niinku sit se niinku, onko se nyt niinku rengasmelu muuten, niin se tulee vähän läpi. Et se niinku huomaa semmosessa niinku arkimukavuudessa. Mutta muuten niin ei sitä sitten tavallaan jossain 80 niistä ei enää niinku oikeastaan niinku huomaa ollenkaan. Mutta siinä kun mennään 100-120, jos lähtee käymään jossain, niin sitten se varmaan vielä vähän niinku se melutaso kasvaa siitä. Mutta siinä ehkä semmoista niinku, mitä itselle on tullut niinku ensimmäisenä mieleen. Ja muuten mä itse tykkään niinku siitä just käytettävyydestä, softasta, tämmöisistä asioista, niin siellä
verrattuna niin kuin muihin autoihin, niin se on hirveän helppo ja mukava käyttää. Mutta siinä ehkä semmoista niin drawbackit, mitä itsellä on. No niin. Ja toi oli hyvä nosto toi ajomelu. Mä koitan myös kellolla testailla aina, että minkälaiset desibelit auto antaa. Toki Apple Watch ei ole ehkä kaikista luotettavin desibelimittari, mutta nähdään sekin sitten tuossa kohtaa, että mitäs tällä kertaa tälle autolle se antaa. Ja Model Y Teslaa vähän uudempaa ollaan testattu jo aikaisemmin, tai on testannut jo aikaisemminkin, niin pystytään muun muassa vertaa siihen ainakin samalla mittaustavalla. Kyllä. Mä sanoisin, että tässä varmaan on vähän korkeampi just siitä syystä tuossa ollaan myöskin pikkasen lähempänä myöskin sitten sitä tietä, mutta joo, ennen kaikkea niin hauska auto. Siitä mä niinku tykkään siitä. Se on kiva ajaa. Hyvä. Kiitos, että sain auton lainaa. Niin kiitos. Katsotaan, mitä testistä tulee. Tuo auto takaisin vielä. Kyllä, yhdessä palassa.